Hyvää huomenta, rakkaat katsojat. Kello on kohta 7:30. On leijonan lauantain aamu ja otetaan tästä joulukalenterista nelosluukku. Ottakaapas, kun yhdellä kädellä yritän saada tuon suklaan tuosta. Näin, ja katsotaan, mikä se kuva siellä. Se on joku tällainen. Mikäs tämä nyt onkaan? Kukkanenko tämä on vai? Syödään se silti. Joo. Tosiaan kello oli 8, kohta lähdin juuri lenkille. Ajattelin hölkätä. 15 astetta pakkasta tuuloa. Tuntuu kuin 19. Tää laittaa vaatetta kuitenkin. Hyvää aamu. Ehkä jopa parempi, mutta katsotaan vähän, jos että fiiliksiä tuolta lenkiltä ehkä mahdollisesti. Tästä se lähtee. Katsotaan kohta. Väliaikatietoja. Väliaikakahvia ja pulloa. Joo, kello on. Mä oon 7:50 ja mulla on tuolta yksi auto. Aika rauhallista täällä Sotkamon raitilla. Mutta katsotaan tuosta. Väliaikatiedotus käypi kesän. Käypi. Tori. Täällä oli eilen joulu avajaisseremoniat. Olin itsekin paikalla. Näin. Hienoa vai mikä? Hiljainen on kyllä kylää. Pari lenkkeriä tullut vastaan. Matka jatkuu. No niin, hirveän saarissa täällä. Pieni tauko hölkistä. Katsokaa. Ai ai, mitkä näkymät ja tarkennustoimiko on. Kyllä. Joo, okei, rapsakka keli, mukava meni. Mutta semmonen tuli tässä mieleen. Semmonen juttu, tuosta valostakin. Isäni kuoli 2006. Sitten ajelin hänen autollaan muutamia päiviä sen jälkeen, niin kasetti soitin vielä oli ja pistin soimatta, mitä se on kuunnellut viimeiseksi. Niin siellähän oli tämä Matija Tepon, tämän Pidä itsestäsi huolta. Kappale. Sattumaa tai ei. Itsehän en usko enää mihinkään sattumaan kaikella tarkoituksessa. Eikä ole mitään yliluonnollista sinänsä. Sekin on hullu termi. Kaikki on luonnollista. Me ei vain ymmärretä kaikki. No, by the way. Niin ne sanathan menee sillä keinoin siinä, että miettikö, tässä on jokaiselle niinku. Tämä on tämmöinen päivän voimaannuttava asia, että pidä itsestäsi huolta, jos lähden täältä ennen sua. Kulje onnellisten puolta. Älä katsettasi maahan luo. Valo nousee aina tuolta, sitä kohti kulje mulle lupattua. Sieltä se nousee, sitä kohti kuljettaa. Yritetään aina parhaamme. Mutta hyvää lauantai ja viikonloppu jatkoa juuri sinulle siellä. Rauhaa ja rakkautta ja siunausta ja iloa päivääsi. Joo, minä jatkan tästä. Kello on 8 ja etten palellu hengiltä. No niin, katsotaan seuraavalla videolla. Hei vaan!